Hyvä pesäkarhut! Ja sitten siirrymme esittelyihin. Aloitamme sen RTV-tuomaristosta. Tänään pelituomarin tehtävissä Valtteri Uurasjärvi. Syöttötuomari Jaakko Wikström. Kakkostuomari Jere Sihvonen. Kolmas tuomari Arvo Ylirajala. Ja takaraja tuomarina Tatiana Elisarova. Tuomaristolle tervetuloa. Palohenkilöt ovat E12, tytöt joukkueesta, pesäkarhulaisia. Nelli Salminen. Hei! Sofia Salminen. Hei! Helmi Huhka. Hei! Vella Terho. Hei! Ja Lumi Ilona Papinaho. Hei! Myöskin E12 tytöille tervetuloa tähän otteluun. Ja joukkueen esittely, se aloittaa Lapuan Virkiästä. Tänään lyöntijärjestys on seuraava. Numero 1, Petra Kerola. 2, Kaisa Peräaho. 3, Emma Kiviniemi. 4, Iina Lehtinen. 5, Senni Korhonen. 6, Sarlotta Höglund. 7, Camilla Höglund. 8, kapteeni Anni Heikkilä. 9, Anja Kannasluoma. 10, Janette Lepistö. 11, Riina Kerola. Ja 12, Kaisa-Leena Saukko. Pelijohto Jussi Muilu sekä Jari Mäkelä. Ja toimihenkilöitä vaihtokopilla vielä sitten Issa Kangasluoma, Roope Mäkelä, Meija Rintala, Jenni Hantula sekä Tomi Niskanen. Lapuan Virkiä, tervetuloa. Ja kotijoukkueen lyöntijärjestys. Numero 1, Johanna Pirkkanen. Hei! Hemma Juka, Elias Peltonen. 3, Ida Lahde. 4, Energia. 4, Pia Peltonen. 5, Kapteeni. Ja pelijohto Jussi Haapakoski ja Seppo Arbelius. Hyvä pesäkarhut. Vaihto.